1.53 ylivoimaa jäljellä. Suomi tämän aloituksen voittaa. Maalin takaa pelataan ja uhrautuvasti tässä latvialaispelaajista. Vetch Katkins laittaa kroppaa siihen tielle. Kulonummi keskinen. Kulonummi oikean kautta sinnikkäästi pyöritetään. Nyt tulee puolenvaihto ja siitä roskat sisään. Jere Lassila joukkueen kapteeni iskee Suomelle vapauttavan avausmaalin ylivoimalla. Joo, ja Jere Lassilahan Jypissä ollut tuo maaliedusto maskimies. Se on kyllä tehnyt tota koko kauden aikana. Ja tossa on syy, minkä takia Rautakorpi ja Nieminen on pitänyt sitä tuon ylivoimalla maaliedustomiehenä. Suomen ylivoimaprosentti ennen tätä osumaa oli 10. Turnauksen vasta kuudenneksi paras ylivoima, mutta tämä tietysti sitten vähän sitä parantelee, vaikka tulikin tuon toisen kakkosen aikana, joka tarkoittaa sitä, että Latvia myös täysilukuinen, ja sekö tietysti hieman harmittelee siellä aitiossa. Tästä ilmeestä nähdään jälleen ennen. Toiselle puolelle katsotaan, mitä nyt sitten saadaan aikaiseksi. Viivan kautta Kulonummi. Edelleen takaisin. Hemming hakee aktiivisesti siinä neliön keskellä. Nyt on sitten Halttusella paikka ja putkista menee. Kasper Halttunen ylivoimalla. Suomi parantelee ylivoimaprosentteja. Ja nyt menee sitten ehkä Rolofsille vähän helposti, vaikkakin puolenvaihto tietenkin siinä alla. Joo, ja mä sanoisin, että Halttunen yritti muuten jääkutia. Mä en uskalla väittää, että päättää koittaa matalaa laukausta. Ja kun toi pakka ei pysy tietyllä tavalla, kun maila on vähän ylhäällä, tuossa huomata. Ja se on kääntänyt tuolta, nyt tulee kuti, niin lähtee hakee. Oli ylös. Niin, mielestäni oli. Joo, katsotaan. Siltä se näyttää. Mutta on kyllä maalintekijä maali joka tapauksessa. On. Ei, kyllä se oli kuule jäitä. Okei, ostetaan. No joo, helposti tästä kulmasta kun näkee, niin kyllä siinä Rolofsin edessä on maski. Ja tästä näette puolestaan Tom Smotsin reaktion. Hän tietää, että hän on kaksi kertaa nyt istunut tuolla boksissa, kun Suomi on maalin isken. Tuo on Kulonummi viivamiehen paikalta. Keskinen. Kulonummi. Toiselta puolelta haetaan aika hyväkin laukaisupaikka. Siinä vähän Halttunen puistelee päätään, ei ollut omaan suorituksensa tyytyväinen Keskinen. Sitten olisi ollut jopa suora hyökkäyksen paikka. Lassila pysäyttää Kulonummelle. Vähän hiljainen syöttö. Se epäonnistuu hieman. Halttunen tökkää siihen Hemmingille pienen eteen. Tämän jälkeen Lassila maalin takaa. Keskinen. Ja kiekko on sen jälkeen neljännen kerran Latvian repussa. Se tulee vähän kuin salama kirkkaalta taivaalta. Tähän on myös Davis Rolofs. Äärimmäisen pettynyt. Suomi siirtyy ylivoimalla 4-0 johtoon. Maalintekijänä Oiva Keskinen. Joo, siinä oli kyllä hyvin käytti ton ja päätti toi etu ylös. Tulee toi reikä. Haltuu kattoo kupoli ylhäällä. Oli muuten aika napakka kuti. Se on melko napakka ja Rolofs on kuitenkin 188 senttinen veskari, mutta eihän ihan tällä tavalla salibandityylisesti kyllä pysty tuossa koko maalia peittämään, niin kuin näet. Siellä on tuo hyvä reikä tuolta, kun tuo veskarit vetää tuon puolipolvipeiton tonne, niin tuo etunurkka on molemmilta puolilta. Sinne jää sopiva iso reikä ja sinne kannattaa välillä koittaa. Ei siinä mitään, katson vaan, että mikä on se peruste, millä tämä mahdollisesti voittaa. Siinä on pieni kontakti, jonka takia Davis Rolofs hieman kääntyy. Näin se kai voi nähdä. Nyt minä yritän tässä lukea vähän kuin Piru Raapa. Joo, mä tiiin. Itse olen sitä mieltä, että we have a good goal. Joo. Tässä uudestaan kontakti alueen sisällä. Nyt ja tuon jälkeen Rolofsin patja. Rolofs tekee itse tuon käännöksen aivan täysin. Oli, joo. Tästä kulmasta nimittäin näyttää siltä, kun se ei. Kyllähän ihan itse kääntää patjansa alta. Joo, niin kääntää jo. Joo, kyllä. Kuunnellaan. After reviewing the play, the call on the ice is overturned. We have no goal due to goal interference. Näin. Ismo, jääkiekko on rikki. Joo. Siinä on nimenomaan juuri se pieni kontakti alueen sisällä, jonka takia tuomaristolla on mahdollisuus tilanne näin tulkita. Itse en tuosta tuomiosta pidä, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Ei niin, ei olekaan. Se on ihan sama, mitä me täällä. Kyllä.
kiljutaan. Niin. Are you listening? Damn.